This is a Suzuki. Suzuki. 750. 750. Which one? Suzuki GSX. GSX. Tässä on Suzuki GSX 750. Aika nätin näköistä jälkeä kaverit rakentaa. Oma tekemät tangot, vanhan kunnon springerit. Ihan helvetin siisti swingi. Omeita vannetta, leveitä persettä. Kaiken näköistä. Upeata jälkeä. Eksytin tässä matkalla tän kaverin verstaalle sinne Bangkokiin. Hienoa työtä. Sitten tuolla on tuo toinen pyörä. Tää on 400 Honda Stream. Honda Street 400. Aika komeita vehkeitä ne jätkät rakentelee Japanin pyöristä. On tehty itse stongat. Varmaan aika paljon tehty muutenkin metallityötä. Näille kaverin metalli taipuu käsissä ja pysyy työkalut käsissä. Akseliväli yli 2 metriä varmasti. Reikistä stretchistä en tiedä. Ja komea vehje. Kysytään omistaja laittaako se käymään, niin kyllä ihan mukavat soundit 400 Hondastakin saa. Can you put the little bit down?